nyt se sitten alkaa. Nimittäin nyt aloitamme tässä Fifassa meidän uuden sarjamme, Tie Divisiona 1 sarja. Ja varmasti siellä että taas kerran kyselette, että mikä tämä on tämä Divisiona 1, mikä on se tie, mikä se on se tie, mikä sinne johtaa, miksi se johtaa sinne, mistä se lähtee. No minäpä nyt selitän teille nyt tässä suutkon nopeasti, jotta säästytään niin kuin kaikilta paskan puhumiselta tässä nyt heti alkuun. Elikkäs Divisiona 1. Periaatteessa mitä tässä tapahtuu on, että tuossa Fifan Ultimate Team -pelimuodossa, mikä toi ystävä nyt tuossa näette ruudulla, niin siinä on nyt sitten sillä tavalla, että siis siinä Fifan Ultimate Teamissa on myöskin muita pelimuotoja, muun muassa online singles, online season ja mitä näitä jotenkin onkaan. Ja sillä me päästään tekemään meidän oma huippujoukkue, mutta siinä me nyt keskitytään siihen online season -sarjan, eli siinä meidän pitää peliä päihittämällä päästä divisioonasta toiseen. Divisioonia siinä online seasonissa on 10, me aloitetaan divisioona 10 hänniltä, ja me pikkuhiljaa sitten siirrytään kohti divisioona 1, ja sitten kun me päästään sinne divisioona 1, niin me ollaan suoritettu meidän tehtävämme. Joten eiköhän aloiteta, siinä tuli nyt aika lailla nopsaan tämän kaikki Ultimate Teamin pelimuodosta kaikki info, mutta eiköhän aloiteta. No niin, start building, ja nyt me saadaan tää meidän ensimmäinen joukkue tässä, jonka... Katsotaan millainen joukkue meille tulee. Aivan... Tää olisi voinut olla pahempi. Minä sanon ihan suoraan, tää olisi voinut olla pahempi. Okei, siinäpä onkin meidän aloitteleva joukkue. Meidän klubin nimi on... Jallu. Sitten välilyönti. FC. Kyllä. Ja tänne tulee JF. Ei mitään. Siis näin ja... Confirm club name, kyllä ja kyllä. No niin. Jallu FC:n ensimmäinen päivä. A free pack, no niin, meillä on ilmainen paketti. Täältä me saadaan muistaakseni niin kuin jotain vähän ehkä vahvistuksia. Jos se nyt ihan väärässä ole. Ne ei ole kyllä mitään sille hyviä, mutta... Katsotaan nyt ketään sieltä tulle. McCarthy on meidän paras pelaaja. Okei, tässä on ainakin nopea henkilö, joka me kyllä laitetaan tuonne. 88 pace vasemmalla niin kuin pakilla. Eiköhän me olla valmiita lähtemään nytten ensimmäisen matsiimme tässä ihan piakkoin. Me vaan katson nopeasti, että mitä jos nää oli nää meidän manager taskit, mitä täällä pitää. Pelaa ensimmäinen play the first season's match, kyllä. Buy an item from the transfer market, kyllä varmaan aionkin. List a player in the transfer market, challenge the team of the week, apply a contract item. Joo, näitä ei oo sinänsä edes mitään niinku hankalia suorittaa. Okei, mutta eiköhän me nyt aloiteta tämä meidän tie divisioona 1. Heti tällä meidän ensimmäisellä ottelulla, elikäs online season. Juu. No niin, sittenpä alkaa meidän tie divisioona 1. Meidän pitää saada 9 pistettä, että me niinku selvitään jatkoon, ja 12 pistettä, että me voitetaan meidän tämä liigatitteli. Eli meidän pitää tosiaan, meidän pitää saada 4 voittoa, että me voitetaan tuo liigatitteli. Joten eiköhän lähdetä pelaamaan nytten ensimmäinen matsi. Katsotaan millainen vastustaja siellä on muuten tulossa. Okei, tälläkään ei ole mikään paras joukkue, mutta sillä on parempi kuin meillä. Sillä me päihitetään se kemiassa kyllä niin kuin aika hyvin, mutta sillä on parempi joukkue kuin meillä. No, yrittänyt tää ei laiteta. No niin, parhaan tää. No niin, ja sit lähtee. Katsotaan mitä nää pelaa. Okei, Tracy. Miksi tää jätkä paussettaa tän pelin? Ei minulla mitään muutoksia tarvii tehdä. Tuliko tälle jätkelle niinku joku äkillinen tarve? Aha, no niin, se jatkuukin sitten siitä suoraan. Näitten pelaajien tää kosketus on ihan hirveä. Sinne laitetaan Quique Riviero. No niin, siitä tulee Razak. Siellä juoksee Canteros. Ei vittu, tuo oli lähellä. Tuo oli lähellä. Mutta tämän jätkän internetyhteys ei ole kyllä ihan kohdalla. Okei, voidaanhan me puolustaa sitä tuollakin tavalla. Ui, ei, miten se pääsi tuolta noin hyvin läpi? Ja miksi tommo jätkä vaan juoksi tosta ohi tosta pallosta?
Oi, oi. Oi. Oi, sieltä tultiin melkein läpi. Melkein tuli valkoinen mies siitä läpi, mutta... ei se kaukanakaan ollut. Sanat eivät riitä kuvailemaan tunteitani. No ei se mitään, peli on vasta 0-1. Puoli aika. Nyt me noustaan kyllä tästä. Tosikin jos niinku voinut taas ottaa ehkä sen toisen pelaajan siitä. Nyt siellä on Aikadi. Siellä on Aikadi. Aikadi. Tee maali. Tee maali. Tee se maali. Ei. Eihän se tee sitä maalia. Okei, nyt Aikadi. Hyvä. Nyt on läpi. Nyt on läpi. Nyt Tracy. Ei. Tracy, mitä sie teet? No okei, nyt. Mitäs? Voi vittu noita mun tyyppejä. Vittu, tää tulee olemaan hankalaa. Juokse, Fuchs. Juokse, juokse. Okei, hyvä. Ei, mikä veto tuo oli? No niin, Aikadi, nyt sinun me luotamme. Ei, perkele. Siinä se oli se tilaisuus. Okei, ensimmäinen peli. Ensimmäinen häviö. Ei alkanut kyllä oikein hyvin tämä nyt. Nyt minun pitää kyllä olla oikeasti tekemässä sillä tavalla, että minä käyn ostamassa jonkun pelaajan tuota Transfer Marketista. Koska ei tästä muuten tule mitään.